takasi ja mä asun Kytäjällä, joka on niinku Hyvinkäätä. No mä tuun kaikkien kanssa tosi hyvin toimeen. Sit mä oon yleensä tosi positiivinen ja semmonen iloinen. No mä aloitin, tai nyt alkaa niinku vissiin 7. talvi. Mä aloitin, kun tosi moni mun kavereista ala-asteella pelas. Niin mä menin vaan kattoon ja sit mä innostuin itekin siitä. No mulle ainakin tosi tärkeitä on ollut leirit ja sit niillä niinku tavoitetut mitallit. Ja tietenkin kaikki saavutukset päästä tosi hyvin sarjoihin pelaamaan. Ja mulle tosi tärkeitä on ollut oma perhe ja sitten kaikki nämä meidän joukkueen taustajoukot ja valmentajat. No mun mielestä meillä on tosi tiivis semmonen iso porukka ja meillä on tosi hyvä yhteishenki kaikkien kanssa ja kaikki tulee toimeen jokaisen kanssa. No se merkitsee mulle ainakin tosi paljon, että kun kaikki aika menee lähinnä pesäpallossa, niin on niinku tosi tärkeää, että tai siis että merkitsee tosi paljon, kun mun menee kaikki vapaa-aika pesikseen ja sit kouluun. Niin. No mä toivoisin ainakin itse, että mä pelaisin niin kuin hyvän ja tasaisen kauden ja kehittys tosi, niin kuin, tai kehittys paljon. Ja sit tietty joukkojen olisi kiva saavuttaa päästä loppupeleihin. No mä oon harrastanut joskus sirkusta, niin mä osaan jongloida tosi hyvin.